5,5 minuuttia jäljellä. Nyt on jälleen Georgiev takaisin maalillaan. Ainakin hetken aikaa. Katsotaan saako TPS kontrolliin. Kiekkoa ei saa. Aloitus ja sitten rangaistus tulee taustalta. Kukkosta siellä lyödään jään pintaan. Nyt tulee vielä jälkeenpäin tulee 2 kertaa oikeastaan. Moisio antaa poikittaista mailaa Kukkoseen ja nyt sitten saadaan oikein. Siellä on Rajaniemikin. Ja Virtanen. Nyt menee melkoiseksi kivolliksi tämä touhu kyllä. Siellä vääntää Virtanen maalivahti Rajaniemeä. Ja tämä on kyllä erikoinen. Näitä harvoin nähdään. Siellä on maalivahti. Katsotaan mitä Kukkonen ja Moisio. Katsokaa tuossa. Moisio yrittää kaikin mahdollisin tavoin päästä linjatuomari. Kato Kukkosta. Kukkonen lähtee. Moisio heittää voi. Epätoivoinen yritys. Ja toi oli. Mutta on erikoinen tilanne siellä. Sami Rajaniemi on. On joo, siis ollut tämä peli. On toi, kato nyt Moisio edelleen yrittää, että Moisiohan saa tästä varmaan niin sanotusti kakkuu vähän enemmän. Yritti kaikin mahdollisin keinoin Sakari Suomisesta. Toi oli vaan niin kuvaavaa, kun tiedät, että linjatuomari pitää kiinni ja Moisio ei suojaakin perään ja Kukkonen vaan tylysti kääntää selän ja luistelee paikat pois. Täällä taustalla siis alkoi tämä tilanne. Siellä Moisio takoi Kukkosen jään pintaan, antoi pari kertaa poikkaria Kukkosen selkään siinä vaiheessa, kun Kukkonen oli jään pinnassa. Sekä Moisio että Virtanen lähtevät tästä pukuhuoneen puolelle. Tulee mieleen Mr. Bikini ja Kummeli. Joo. Täällä vielä pelataan. 2 muuta peliä niin ikään loppunut, eli Lukko Tappara 5-0 ja Saipa Jyp 2-4 lisää jäähyjä. Pikkarainen ja Humalo ja Pikkarainen säntää sinne nyt vängällä. On tämä nyt kyllä sellaista hommaa. Tiedätkö mikä tässä pistää pelin nyt päätökseen. Mutta kun nää on nyt enää jaksa. Ei jaksakaan ja Pikkarainen, tästä tehdään sellaisia arviointivirheitä. Nyt ollaan niin rajalla, että Pikkarainenkin on tärkeä pelaaja TPS:lle. Niin. Ja tossa hän kaivaa sellaista kuoppaa, ettei ole kaukana, että on ensi pelistä pois. Ja silloin se on niinku se syvin kuoppa TPS:lle. Riska Humaloja on yllättävän paljon päässyt tässä peli edetessä TPS-pelaajien ihon alle. Äskeisen maalin edustilannekin kärppäpuolella, niin Humaloja oli vielä keskellä. Koska ei näistä niin kun... Ja nauraa perään päälle, sehän se kaikkein pehmää. Se on, joo. Ja tietenkin kun taululla on 1-5, niin siinä on hyvä vielä naureskella, eikä tarvii mitään. Nää on... Näissäkin pitää miettiä just se, että sarja... Heti aloituksesta. Joo. Ja jälleen saa linjatuomari, jonka jälleen Sakari Suominen. Ei tasapuolisuuden nimissä Mauri Järvi on tällä kertaa se, joka joutuu pitämään näitä TPS:n hellankoukkuja siellä. Joo, on saanut kyllä niinku linjadumarit ihan rahaa eteen päättää tänään Urakalla.